Yhteistyö Biokaasuvoiman ja Kuljetus Laurikkalan kanssa lähti liikkeelle aika sujuvasti, kun tuttu viherrakentaja Vihera antoi suosituksen ja siitä sitten lähti pallot pyörimään oikeaan suuntaan. Päädyttiin tekemään yhteistyötä Biokaasuvoiman kanssa sen takia, että heidän tuotteet vastasivat hyvin meidän Hietasaaren veiston arvoja. Arvoista ensimmäisenä tulee heti mieleen se, että tuotteet tulevat läheltä. Me ollaan tässä meidän rakennusprojektissa käytetty hyvin paljon läheltä tulevia tuotteita. Kierrätysraaka-aineet ovat hyvin isossa roolissa myös sekä meillä että Biokaasuvoimalla. Ja myös se, että pitkä kestoikä, joka on meillä ollut tässä suunnittelun lähtökohtana monella tapaa, niin on myös tälle Biokaasuvoiman istutusmullalle hyvin keskeinen arvo. Yhteistyö lähti Biokaasuvoiman ja Kuljetus Laurikkalan kanssa liikkeelle sujuvasti. Yhteydenpito on ollut todella sujuvaa ja vaivatonta. Biokaasuvoimalta Virpi oli heti alkuun hyvin innostunut tästä meidän projektista ja se on ollut tässä meidän hankkeessa muutenkin tällainen iso asia, että aina kun kumppani on innostunut heti alkuvaiheessa, niin yleensä siitä seuraa hyvää ja näin myös tässäkin tapauksessa. Konkreettinen esimerkki tästä yhteistyöstä on se, että Biokaasuvoima Virpi tuli paikan päälle ja yhdessä suunniteltiin ja mietittiin näitä toimitus- ja tuoteratkaisuja tässä meidän hankkeessa. Erittäin mukava oli Virpin kanssa käydä täällä paikan päällä asiat läpi. Yhteistyö Biokaasuvoiman välittäjän Kuljetus Laurikkalan kanssa myös sujui erittäin hyvin. Eli he vastasivat tähän meidän aika haastavaankin toimitusaikatoiveeseen hyvin ja kuljettaja oli tosi taitava, että näihin ahtaisiin pihoihin saatiin nämä istutusmullat tyhjennettyä juuri sopivina annoksina. Istutusmullan laatu yllätti meidät positiivisesti, että tätä oli oikein mukava ja helppo käsitellä, myös kaivaa. Eli multa tuntuu ja näyttää todella hyvältä. Tämä Hietasaaren veisto on tosiaan tällainen 2 omakotitalon projekti ja meillä on maaliskuun puolivälistä ollut tämä toteutusvaihe päällä ja hommat on tähän asti, eletään jo syyskuun puoliväliä, niin mennyt todella sujuvasti, että meillä on ollut paljon kumppaneina erinomaisia ammattilaisia ja myötätuulta on ollut reilusti. Kokemuksena tästä Biokaasuvoiman ja Kuljetus Laurikkalan kanssa tehdystä yhteistyöstä on kyllä erinomainen, eli alkuinnostuksesta lähtien niin tämä sujuvuus ja nopea reagointikyky ja tällainen mukava vuorovaikutus, niin se on ollut erinomaista meidän puolelta kokea ja nähdä, että täällä ollaan myös sitten saatu aikaiseksi, eli kasvit ja tällaiset istutusalueet, niin ne alkaa olemaan jo hyvällä mallilla. Tässä odotellaan jo kovasti, että päästään katselemaan näitä kasvia ja istutuksia, jotka sitten kukoistavat ensi keväästä alkaen ja varsinkin sitten messujen aikaan heinä-elokuussa ensi vuonna. Se, mitä itse myös rakentajana arvostaa, että tällaisessa viherrakentamisessa niin löytyy todellisia ammattilaisia, eli Virpin kanssa yhteistyö kyllä oli alusta alkaen sellaista, että tiesi, että nyt ollaan ammattilaisen kanssa tekemisessä. Ja tämä kyllä luo hyvän pohjan ja uskoa siihen, että tässä on meille vuosikymmeniksi loistava kasvualusta näille kasveille ja istutuksille.